Räpyläruumeja taas. Okei. Päässyt tuosta ylös tuossa äsken. Hei. No. Paskat. Pimeä homma. Yrittää liikaa heti alkaa. Mikä tässä niinku on? Tarviiks tässä saada niinku tietty pistemäärä vai? Kuulis ainakin, että vaan selvit hengissä. Ja väri yhtäkkiä. Righto. Yksi enää. Yksi enää. Sitten saa yhden ruusun lisää varmaankin. Lymp. Nää jalat näkyy. Medkitti. Jaha. Niin. Komea sikarisuus. You've just interrupted my dreams. Oh well. Off to the show, I suppose. Just. Juuri näin. Toi. Ei mitään. Eikö mä tulin tuolta? Okei. Kuussat. Hei, mä oon... Joo.
Pitää hörsiä noittaa yksi. Noni. Mutta tuohon väriseksi nyt siihen. Taas. Noni. Mä oon paljon hienomman näkön. Paljon hienomman näkön. Sitten vois ottaa pepper spray. Sitten seuraavaks. Joo. Tulee taas hyppelyosuus. Näin nopeesti. Tässä varmaan joku... Joo. Ihmettä ei tullut mitään. Okei, ton. Hei, possu! Ei. Heti kun yrittää vähän liian nopeeta mennä, niin... No ei tarvitse kauhean kaukaa olla. Possu kuuluu tuolta. What the? Okei. Okay. Hetkone. Hei! Nyt sitten mentiin. Se possu on tuolla. Okei. Okay. Sinne sitten. Miks täällä on ollut? Kuulostaa ainakin voimakkaan. Varmaan tätä kautta. Jees. Oho. Mitäs tuo? Kyllä paljon noin suojaa noin huijaukset tossa noin. Muistoja taas. Odd indeed. Unusual perhaps. Even extraordinary. But nearly nothing is unique, Alice. Yours was not the first brick home to be destroyed by fire. Eikö ne puhunut tossa yhdessä vaiheessa noissa muistossa, että impervious to fire. Tai brick wallet. Tai brick house sitten mäti. Ei se... Juostaan nyt sivua. Mä tulee lisää. Montahan mun pitää noita hakea. We still need the star. The star. The star.
Конечно. I can see the stars of the future. Jotakin tuli Fire Visionin kappale mieleen. Ei jees. Joo, yksi vielä varmaan sitten. Jaha, puzzle. Puzzle quest. Help me, Alice. This poster for the show, it's ruined. If I can't put it back together, Carpenter will grind my pearls. Ei sulla ees oo luita, mutta kun toi kuori. Joo, keräystä. Four blocks in the surrounding. Okei. Okay. Nyt tässä slice. Okay, selvä. Huh? The proper order of things is often a mystery to me. You too. Neljä tavaraa hakkee sitten. No, täällä on yksi. Help me put the poster back together. Kun mä kerkeen. I need the poster now. No turpa kiinni. Ja kaks vielä. Au! Tää menee vähän tää... Vittu. Tulee taas. Saat. Ylös. Perkele. Ei pitää tappaa tätä isoa helppoa tuolta eka. Noni. Perkele. Hyvän näköinen. Ei oikein onnistunut toi koko paska. Vähän säröillä. Ei sentään tuu verinen ruutu ku. No ei. Näköistä. Lopettaa tota lausetta loppu. Before the show begins. Yours name. Se on aika häirittävää tää tommonen, kun se on tullut. Mitä yksi vielä, joo. Missähän se sitten on? Tää. No, mä luulin, että tossa oli jotta. Tuosta saadaan ensiapupakkaus. Vähän aikaa kestää tässä. Onkohan tää... Tää on varmaan loputtomasti pystyy olemaan tässä, kun kerran menee tänne. Jalat vaan näkyy. Tää aika tonne. Tuo on toi silmälasipäinen. Ja tonne pitäis oikeesti mennä sitten, joo. Okei. Okay. Mennään tänne ekana.
troubles and torments at a distance where they may be easily forgotten. Espäkä toi. Okei, okay, joo. Eli... Joo. Osuja. Hän battle alta, minkä sä tuot. Okei. Okay. Mites toi tuo oikealla toi... Meduusa vai mikä vittu lieneekö? En tii. Sen huomaa jossain vaiheessa. Quickly! He could be here any minute! Inhottava ääni. How does this work? Where do these pieces go? 24 liikettäviä. Okei. Okay. Elikäs... Toi. Let us resume our place before our adoring fans at the theater. Joo, mene vaan. Kai mäkin tunnen sitten.